hyvä yleisö. Tervetuloa kuuntelemaan Alma Talentin haastatteluja sijoitusinvestointimessuilla. Olen toimittaja Mika Aisyötön Alma Talentista, Alma Talentin rahatoimituksista. Haastateltavani on OP:n analytikko Hannu Rauhala. Puhumme Nokian näkymistä. Nokian toimialasta on sanottu, että sillä on lähivuodet edessään vain vähän kasvua. Nokian liikevoiton arvioidaan pysyvän pari vuotta noin 24 miljoonan euron tasolla. Mistä tämä hidas kasvu johtuu, Hannu Rauhala? Hitaassa kasvussa on pari tekijää. Ensinnäkin tämä matkapuhelinverkkoliiketoiminta on hyvin syklistä, eli verkkoja rakennetaan, kun verkot on rakennettu, sen jälkeen tulee hiljaisempi vaihe. Nyt ollaan päästy tästä aktiivisesta vaiheesta. Kiina on oikeastaan ollut viimeinen iso markkina, Intia odotetaan, mutta että pääsääntöisesti kaikki markkinat tulee laskemaan nyt. Ja tämä tulee näkymään myös Nokian, Ericssonin, kaikkia, jotka toimii tuolla niin matkapuhelinverkkomarkkinalla, niin niiden liikevaihdon laskuna. Se on vaan tällainen normaalia syklisyyttä, mikä toimialalla on. Ja sitten taas ensi vuonna odotetaan sitä jo, että pikkuhiljaa, tai 2018, että nämä Nokian muut liiketoiminnat lähtis tukemaan tätä niin matkapuhelinverkkojen laskua, eli että sieltä saataisiin pientä kasvua sitten tälle seuraavalle vuosille. Jonka jälkeen, jos meitä verrataan 2016-2018, niin ollaan aika lailla samalla tasolla. Milloin voi olettaa, että nämä Nokian perinteiset verkkoliiketoiminnat alkavat taas nähdä kasvua, eli milloin verkkomarkkinat alkavat kasvaa? Matkapuhelinverkoilla varmaan joudutaan aloittaa pitkäänkin sitä kasvua, mutta sitten pitää muistaa, että Nokiallahan on iso kiinteäverkon liiketoiminta ja siellä on paljon kasvua ja kasvuaihioita. Esimerkiksi nämä kaapelitelevisioverkot, ne on nopeasti kasvava markkina, access-verkot, eli tämmöiset, millä liitytään, talot liittyy, toimistot liittyy internettiin, siellä on kasvua nähtävissä. Valokuituverkkoja rakennetaan tällä hetkellä, mihin Nokialla on myös tuotetarjontaa. Eli ja palvelut myös on kasvaa, ohjelmistojen kasvava liiketoiminta. Eli että Nokialla on aika paljon sellaisia liiketoimintoja, joiden kasvuvaihe on pikkasen eri, mitä niin esimerkiksi sanotaan pelkästään tuotettaisiin matkapuhelinverkkoa. Monet odottavat tai uskovat, että 5G-verkot tuovat kasvua jo pian. Mikä on todellisuudessa tilanne? Milloin voidaan olettaa, että 5G-verkot tuovat merkittävää liikevaihtoa Nokialle? 5G:ssä pitää muistaa se, että sehän tulee olemaan poikkeuksellinen verrattuna näihin aikaisempiin verkkosukupolviin. Koska verkkosukupolvissa tähän asti on aina vaihdettu se koko verkkoinfra tai koko tämä radioverkkoinfra. 5G:hän tulee olemaan, että se perustuu hyvin paljon myös näiden vanhojen teknologian varaan, plus siihen tuodaan lisää uusia radiopintoja, uudenlaista, mutta että myös 5G:ssä tulee olemaan sen tapainen muutos, että se vaatii päivityksiä operaattoreiden ja yritysten kiinteäseen verkkoon, koska nykyinen verkkoinfrastruktuuri, mikä on olemassa, niin se ei vastaa enää siihen tarpeeseen, mitä 5G-palvelut edellyttää. Eli että kasvua tulee, niin sanotaan, että ei saman tapaan, että tehdään isoja valtavia 4G-päivityksiä tai 3G-päivityksiä, vaan sitä tulee koko ajan, sitä rakennetaan. Eli 5G:stä tehdään jatkuvasti, mutta se näkyy enemmänkin tuolla kiinteäverkon puolella ohjelmistoissa ja tämmöisissä. 5G-standardeja valmistuu vasta 2018, jonka jälkeen sitten aletaan vasta tekemään näitä uusia radiorajapintoja. Siirrytään kasvusta kannattavuuteen. Analytikko-arvioiden mukaan Nokian liikevoitto on tältä vuodelta noin 2 miljardia euroa ja vuonna 2018 jo 3 miljardia suurempi. Mistä näin vahva tuloskasvu syntyy, kun markkinat eivät kasva? Nokialla on tämä saneerausohjelma käynnissä 1,2 miljardia synergiaetuja vuoteen 2018 mennessä, eli 2018 vuoden aikana. Eli sieltä se tulee, mutta myös Nokia on tehostanut omaa toimintaansa. Eli jos vertaa vanhaa Alcatelia, niin Alcatelin kannattavuushan oli pikkasen päälle nollan, että se teki voittoa, mutta että ei semmoista voittoa, mitä sen pitäisi tehdä. Niin Nokia nyt on tehostanut prosesseja, muuttanut hyvin paljon pieniä asioita siellä. Plus sitten, että näitä tämmöisiä hankintoja yhdistetään, tehdään kaikenlaista tämmöistä, mikä on normaalia liiketoiminnan tehostamista. Eli näiden tämmöisten pienten asioiden yhteissummana kannattavuus paranee. Nokia ilmoitti tässä hiljan fuusiokulujen noususta. Mitä ajattelet siitä? Se oli pieni, sanotaan tämmöinen niin yllätys itsellekin, mutta kyllä se on ihan looginen selitys, eli että Nokiahan nyt vaihtaa osittain Alcatelin teknologia omaansa teknologiansa. Niin tästä nyt mä itse näkisin hyötynä sen, että pystytään tekemään paremmin palveluja ja ne kulut tulee tavallaan etupainotteisesti, ei jälkipainotteisesti.
Eli että siinä mielessä niin kulukasvu tulee lähinnä tästä teknologian vaihdosta. Patenttiliiketoiminnan tuotot ovat merkittävä osa Nokian tulosta. Nokia arvioi, että tänä vuonna niitä kertyy noin 950 miljoonaa euroa, mutta ei anna arvioita ensi vuodelle. Mitä ajattelet patenttiliiketoiminnan kehittymisestä? Siis Nokiahan käy tällä hetkellä neuvotteluja kiinalaisen Huawein kanssa ja Applen kanssa. Applen sopimus päättyy 2016 lopulla. Ja tämä vanha sopimushan oli Nokialle epäedullinen, koska Nokialla oli silloin, kun sopimus tehtiin, niin oli vielä vanha puhelinliiketoimintaa. Eli siinä on ristilisenssointiominaisuutta, eli ristilisenssoinnin piirteitä, mutta myös Nokian patenttiportfolio on tällä hetkellä huomattavasti isompi kuin vuonna 2011. Niin mä itse näkisin, että tuossa on 2017 vuoden näkymät tuolle tekniikaliiketoiminnalle on mielenkiintoista. Nokian toimialalla on meneillään merkittävä teknologinen muutos, missä televerkon laitteistot korjaavat ohjelmilla. Tähän viitataan englanninkielisellä nimillä Software Defined Networking ja Network Function Virtualization. Mitä tämä merkitsee mielestäsi Nokian kannattavuudelle, se, että kallis rauta korvautuu ohjelmistoilla? Sanotaan, että liikevaihdon näkökulmasta, ja tämä ei koske pelkästään Nokia, tämä koskee myös muita verkkotoimijoita, Cisco, Juniperia, Sienaa. Eli kallis ohjelma, tai sanotaan kallis rauta, joka on ollut dedikoitua rautaa. Et siinä on jonkun valmistajan nimi ollut, joka on tehty omilla prosessoreilla ja omalla käyttöjärjestelmällä. Tulee korvautumaan vain standardimaisemmalla ohjelmistolla, mutta että ohjelmistossa taas, vaikka se on halvempaa, niin ohjelmistoissa on parempi kannattavuus. Eli että periaatteessa tämä trendi pitäisi tukea kannattavuuskehitystä. Nokialla menee varmasti vielä vuodesta kahteen ainakin tässä Alcatel-Lucent fuusiossa, sen toteuttamisessa, läpiviennissä ja hyötyjen korjaamisessa. Sen jälkeen yhtiö voi harkita viimeistään uusia yritysostoja. Liittyen tähän edelliseen asiaan, niin siinä, että laitteet korvataan ohjelmistoilla, mitä ajattelet, onko suomalainen Comptel, voiko se olla mielenkiintoinen ostokohde Nokialle? Comptel toimii pikkasen eri markkinalla kuin tämä virtualisointi tai tämä SDN eli orkestrointi, eli että siinä mielessä Comptel ei tuo juurikaan lisäarvoa tähän varsinaisesti virtualisointikehitykseen. Comptel kilpailee oikeastaan Nokian hallintajärjestelmien ja näiden OSS, BSS-järjestelmien kanssa. Nokiahan aikana hankkiutui näistä kyseisistä järjestelmistä eroon. Tarvitseeko se ne? Ericssonillahan esimerkiksi vastaavat järjestelmät on olemassa. Kyllä Nokiakin toimittaa myös tämmöisiä hallintajärjestelmiä ja Nokiahan toimittaa tämmöistä tukijärjestelmää paljon. Että siinä mielessä niin Nokian tuoteportfolio tässä mielessäkin, että ei se nyt poikkea kauheasti Ericssonista. Puhutaan sitten hiukan Nokian osakkeesta. Kurssi on laskenut tänä vuonna lähes 39%. Tavoitehinnat ovat tällä hetkellä liki kolmanneksen kurssin yläpuolella. Moni piensijoittaja on innostunut Nokiasta osakkeen halvennuttua. Yhtiö on saanut tänä vuonna 25 000 uutta omistajaa, mikä on merkittävä määrä. Mitä mieltä olet Nokiasta sijoituskohteena tällä hetkellä? Jos yleensä miettii, että Nokiakin pitää suhteuttaa aina tähän teknologiakontekstiin. Jos on sitä mieltä, että teknologiasektori tai ennen kaikkea teleliikennelaitevalmistajat, mihin on tullut iso joukko eri yrityksiä, että se on mielenkiintoinen sijoituskohde tai se sijoitussektori, niin siinä mielessä niin mun mielestä kannattaisi katsoa myös Nokiaa, koska Nokia taas suhteessa tähän sektoriin, niin sanotaan tekee oikeita asioita oikein. Yhtiö on luvannut, tavoittelee 70 sentin osinkoa tältä vuodelta, tulossa siis maksuun tietenkin ensi keväänä. Mitä mieltä olet osakkeen tarjoamasta tuotosta? Nokian osinkotuotto niin teknologiasektorille ja sitten lisäksi vielä huomioidaan tähän omien osakkeiden osto, niin että se on ihan sanotaan hyvä. Miten suurella summalla Nokia aikoo ostaa omia osakkeita? Nokia on puhunut, että puhutaan vajaan miljardin omien osakkeiden ostosta ensi vuonna. Onko se mielestäsi merkittävä summa, jos ajatellaan uutena olevaa osakekantaa? No siis sanotaan näin, että se on lisänä tähän osingon päälle. Että kyllähän se on, koostuu sekä osingosta että omien osakkeiden ostosta. Ja tosiaan taas ulkomaalaiset sijoittajat ehkä enemmän arvostaa omien osakkeiden ostoa taas sitten. Että siinä mielessä tässä tarjotaan sekä piensijoittajille että myös ne ulkomaalaisille sijoittajille erilaisia tuottovaihtoehtoja. Puhutaan sitten vielä aivan lyhyesti Nokian kilpailijoista, joita on suuri joukko, mutta täällä varmaan Suomessa tunnetun on Ericsson, toinen tunnettu on Huawei. Mitä mieltä olet näistä kahdesta yhtiöstä suhteessa Nokiaan? Mikä on niiden asema ja vahvuus?
No, Ericssonin kohdalla taas pitää huomioida, että Ericssonhan, jos verrataan Nokiaan, niin on enemmänkin tämmöinen puhas matkapuhelinverkkotoimija. Totta kai Ericsson on myös tämmöisiä niin tuotteita, jotka liittyy kiinteiseen verkkoon, mutta näiden tuotteiden osuus on aika pieni siellä. Eli että Ericsson ottaa nyt tästä matkapuhelimarkkinoiden laskusta enemmän hittiä kuin Nokia kokonaisuutena. Huawei on taas hyvin samankaltainen firma, mikä Nokia on. Eli Huaweilla on sekä matkapuhelinverkon tuotteet että kiinteän verkon tuotteet. Kuten Nokialla on matkapuhelinverkon tuotteet omasta takaa ja kiinteän verkon tuotteet Alcatelin myötä. Eli että siinä mielessä Huawei on hyvä verrokki. Ja myös se, että Huawei kilpailee hinnalla, niin jollain tavalla täysin allekirjoita sitä, koska Huawein teknologia on myös hyvä. Eli että Huaweilla on hyvin paljon osaamista ja hyvin korkeata teknologiaa, eli että siinä mielessä ne on aika lailla rinnan Nokian ja Ericssonin kanssa. Mutta sitten mietitään myös näitä muita kilpailijoita, ja sieltähän löytyy Cisco, Juniperia, Arrista, Adrania, Amdoxia, eli että se Nokian kilpailijakenttä ei ole pelkästään enää tämä, että se on Ericsson matkapuhelinverkot ja se on siinä, vaan se, että siellä on myös nämä iso joukko näitä yrityksiä, jotka tulee omalla sektorillaan tai omalla toimialallaan Nokian toimialan kanssa niin kilpailemaan, ja sitten tämä ohjelmistokehitys, että millä tavalla nämä ohjelmistojen rooli tulee muuttumaan, niin se tulee myös muuttaa tätä kilpailijakenttää. Että mun oma arvaus on se, että sinne tulee aivan uusia kilpailijoita, startuppeja, jotka toimittaa esimerkiksi ohjelmistopohjaisia radioratkaisuja, tämän tyyppisiä asioita. Eli että siinä mielessä täällä ollaan sanotaan mielenkiintoisessa ajassa. Luvassa on paljon muutoksia. Todennäköisesti. Selvä. Paljon kiitoksia. Kiitos.